Tässä lähetyksessä pannaan ylivelkaantuneiden asiat järjestykseen. Saku selvittää, millainen on poliisin isän paikka. Raitis ja reipas elämänasenne ei ole itsestäänselvä lisäbonus urheiluharrastuksessa. Katsotaanko läpi tupakankellastamien sormien ja painetaan panimolippis päähän. 13-vuotias tyttö menee naimisiin, synnyttää 8 lasta, leskeytyy ja sitten hänet julistetaan pyhimykseksi. Kenestä mahtaa olla kysymys? Se selviää myöhemmin tässä lähetyksessä. Pekkari kutsujana on varsinainen suomalainen flamenco-guru Kaari Martti. Viikon taiteilija on Helvi Mustonen. On siis lauantai-vekkarin aika. Tervetuloa mukaan. Tervetuloa, Helvi Mustonen. Kiitos. Voi sanoa, että sinusta ei ole tullut taiteilijaa, vaan sinä olet syntynyt taiteilijaksi. Näin minusta tuntuu, että minä olen syntynyt taiteilijaksi. Ja jo 5-vuotiaana tiesin, tuli tämmöinen joku sisäinen varmuus, että minusta tulee taiteilija. Ja se on ollut sitten johtotähti koko elämän ajan. Ja olen ihan vakuuttunut, että tämä on minun tehtävä tässä maailmassa äitiyden lisäksi. Sanoit, että äitisi on ollut sitä mieltä, että siihen mihin se rupiaa, siihen se repii. Eli sinä olet revennyt nyt taiteen tekemiseen, niin. Hyvässä eli, ja pahassa. Niin, eli minä paneudun kaikkeen täysillä, että ei ole niinku semmoisia välimuotoja, pliisuja ja juttuja, että se on joko tai. Ja se on kantanut tämä tietoisuus siitä, että tämä on sinun kyllä tehtäväsi tässä maailmassa. Niin, en minä olisi jaksanut kyllä näitä kaikkia kolhuja ja vastoinkäymisiä muuten ilman tätä sisäistä tietoisuutta. Eikö se ole aika vapauttava, että tietää, että tämä on se, mitä minä haluan tehdä ja teen? Niin, on tietenkin sillä laillakin, mutta kyllähän tämä niin kuin taideala on niin raadollista ja raskasta kaikin puolin, että tosiaan olisin pannut pensselit santaan tosi muuten, ellen minä olisi tätä varmuutta saanut. Sinä teet myös veistoksia. No, mä oon tehnyt niitä, silloin kun asuin Oulussa, niin tein aika paljon ja sitten tuli semmoinen 10 vuoden tauko suurin piirtein tässä ja nyt sitten viime kesänä alkoi uudestaan tämä homma. Ja eikö sitten voi tehdä veistoksia ja tauluja yhtä aikaa? No, mehän nyt teen sillä lailla, että niin kuin nyttenkin kesällä rupean taas tekemään veistoksia. Et kun mä muovailen suoraan vahaan, niin se on talvella se on niin kuin jäässä kerta kaikkiaan. Ja sitten tietenkin kesällä se on niin kuin purukumia. Mutta kuitenkin siitä voi silloin tehdä jotakin. No sinulla meni muutama vuosi niin, että et maalannut mitään ja sitten yhtäkkiä otit kankaan keittiön pöydän ääreen ja sanoit, että nyt äiti tekee terapiataulu. Joo, silloin kun jouduttiin pohjoisesta lähteen evakkoon tänne, niin kuin mä sanoin, että se oli mulle kyllä niin raskas juttu, että mä ajattelin, että minä nyt tässä olen, en niin kuin oikeastaan elänyt ollenkaan. Että katsoit Ouluun meneviä junia niin, ja itkit. Itku melkein tuli, kun näki junaa, jossa luki Oulu tai Rovaniemi tai joku, että ja halusin niin takaisin sinne pohjoiseen, kun siellä oli kuitenkin ystäviä ja sukulaisia. Ja sitten tosiaan, kun alkoi tuntua siltä, että enää kävellä osaa, että niin oli jo käpertynyt jotenkin, niin mulla oli komerossa tämmöinen tyhjä maalauspohja ja mä otin sen esille ja sanoin, että nyt mä teen terapiataulun ja tein siinä keittiön pöydän ääressä ja sitten kun mä sain sen valmiiksi, niin pistin sen tuolille ja siinä rupesi sitten katsomaan tietenkin näin kriittisesti, haa, toi on tommonen ja tommonen. Ja niin siitä se alkoi sitten niin kuin, ja rupesin uudestaan tekemään. Sinun tauluissasi huomio kiinnittyy kehyksiin. Panostat myöskin siihen ja ne on oleellinen osa. On. Että mä tosiaan herran niiden kanssa hyvin kauan, että mä saan niihin samaan fiilingin kuin mikä on siinä taulussa. Että ne kuuluu asiaan. Monesti se juttu jatkuu sitten siinä kehyksessä vielä. No kerro vielä noista kehyksien tarinoista, että sä kaivat niitä jos vaikka mistä. No on roskiksesta tämmöisiä vanhoja leveitä jalkalistoja, hienoja jalkalistoja, joista on tehty. Ja milloin mistäkin niitä löytyy ja sitten mä niihin laittelen sitä sun tätä. Onko sulla taulu ensin ja sitten vasta kehys vai päinvastoin? Ensin on taulu.
ja sitten ruvetaan katsoa, mitä se vaatii ympärillä. Kiitoksia, Helvi. Kiitos. Saku jatkaa ylivelkaantuneiden asioilla.